Niin. Joo. Ella. No. Lähetitkö sä Granny? Älä heti mene. Koska se tulee. Eihän se muutu Spider-Maniksi. Mä säikähin. Kannattaa sit mennä, kun sä koet sellaisen kling. Niin kannattaa sit mennä ja katsoa, että onko se ihan alhaalla. Okei. Mä otan sukat pois Ella. Okei. Koska mainitaan kokus. Joo, mäkin otin sen sukat pois. Joo, mä oon 6. Mäkin oon 6. Mä oon siis lukiolla. Ei kun 10. Ei 10 luokkaa ole. No, siis sä oot 9. Niin. Mä oon 6. Toi on mun isosisko. Ei, toi on mun serkku. Niin. Day 1. Sitten kun sulle tulee toi day. Jos sä koet 3 kertaa, niin sulle tapahtuu jotain. Mut jos sä tahallaan teet sen. Niin sitten. Lähetitkö sen? Minne mä menen? Laita hiljemmalle. Kuka? Mä kuolin, se oli just täällä huoneessa. Kato. Joo,